Vuosien mittaan on nimittäin tullut ilmi tapauksia, joissa yhdellä susiluvalla ammutaan 2 tai enemmänkin susia. Näistä on jopa jääty kiinnikin. Ja siihen päälle tulevat sitten laskettavaksi kaikki ne sudet, jotka tapetaan laittomasti ja rääkkäämällä, kuten esimerkiksi blogisivuillani Milla. Useampikin asiantuntija sanoi minulle, että on hyvin, jopa erittäin todennäköistä, että poronhoitoalueen petokannat ovat eläinten salamurhien takia varsin pieniä, jopa olemattomia. Eikä tuo ole edes se kaikkein naurettavin asia, vaan naurettavaksi tämän homman tekee se, että nyt kun vaikkapa esimerkiksi sudet on kohta kaikki hävitetty poronhoitoalueelta laillisesti tai laittomasti, niin vielä senkin jälkeen poromiehet vaativat petokorvauksia kuolleista poroista. Ja heille myös maksetaan niitä. Petovahinkojen tarkastaminen, se on nimittäin hankalaa, niin hankalaa puuhaa, että siitä koko ajan lipsutaan tuolla poronhoitoalueella. Minulle kerrottiin tarina eräästä suuresta kunnasta tuolla Pohjois-Suomessa. Sen kunnan alueella korvattiin poroista sellaiset 700-800 petovahinkoa vielä 2 vuotta sitten. Mutta sen jälkeen asiat ovat muuttuneet, kun kuntaan saatiin töihin tunnollinen tarkastaja, siis maaseutusihteeri, joka oikeasti on nyt vaivautunut tarkastamaan, onko se peto nyt tappanut sen poron vaiko eikö ole. Ja tämän tarkastamisen jälkeen niin petovahingoista maksetut korvaukset romahtivat siinä kunnassa yli puoleen. Viime vuonna niitä olikin yllättäen enää 300. Viime vuonna luin jonkun uutisen, se taisi olla tuolla Ylen alueuutisissa ja Lapista. Sen mukaan poromiehet olivat sitä mieltä, että pedot tappavat joka vuosi 20 000 poroa. Viime vuonna valtio maksoi arviolta poron omistajille petokorvauksia 4 000 porosta yhteensä ja se tekee 4 miljoonaa euroa. Minun laskupääni mukaan yhdestä porosta, jonka peto on tappanut, saa siis 1 000 euroa. Ei ihme, että poromiehet yhtäkkiä ovat sitä mieltä, että kyllä siellä Lapissa kuolee ainakin 20 000 poroa petojen raateluun. Kun kysyin näiltä minun lähteiltäni, että mitä voisi tai mitä pitäisi tehdä siellä poronhoitoalueella, niin sain ainoastaan kaikilta yhden ehdotuksen ja se kuului näin. Poronhoito pitäisi Suomessa ottaa kovaan ja tarkkaan syyniin. Sen lisäksi, että näyttää siltä, että monet poromiehet suruttomasti ja julmasti surmaavat näitä petojamme, niin sen lisäksi poronhoito aiheuttaa luonnolle mittaamatonta vauriota. Lapin luonto on haurasta ja herkkää ja sen korjautuminen kestää vuosia. Ja etenkin poronhoitoalueiden poroaitoja pitäisi kuulemma ehdottomasti tarkkailla. Porot juoksevat näitä poroaitoja pitkin ja polkevat herkän kasvillisuuden mustaksi mutamönjäksi. Joillakin alueilla porot ovat syöneet jäkäläkerroksen niin loppuun, ettei sitä käytännöllisesti katsoen enää ole olemassa. Eikä muuten ihan heti tule uuttakaan. Jäkälä kasvaa erittäin hitaasti ja sen jäkäläkerroksen uusiutuminen voi kestää jopa vuosikymmeniä. Tätä porojen luonnollista ravintoa on jouduttu korvaamaan heinällä ja muulla rehulla. Ja nyt on tilanne siis sellainen, että kansallispuistoalueille levitetään heinää ja rehua ja melassia ja mitä kaikkea ne siellä nyt levittävätkään. Ja porot taas levittävät tätä heinää ja rehua pitkin poikin kankaita. Ja se kuulemma näkyy siellä kaikkialla, että heinää on vähän joka puolella nykyään. Ja typeräähän tässä on se, että sitä heinää levitetään myös luonnontilassa oleviin kansallispuistoihin. Joopa joo. Olisikohan mahdollista, että niitä poroja nyt on aivan liikaa, kun niiden luontainen ruoka ei enää riitä poroille. Poroaitoihin jää kitumaan lukematon määrä eläimiä. Hirviä roikkuu tuostakin aidasta kiinni takajaloistaan, kun hirvi on yrittänyt hypätä aidan yli eikä ole onnistunut. Hirvi on saattanut roikkua siinä pitkään ja repiä samalla itseään, ja näitä kuulemma tapahtuu usein.
Vielä useammin poroaitaan kuolee riekkoja. Eräiden arvioiden mukaan joka vuosi poromiesten aitoihin, joita ei siis ole laisinkaan mikään mitätön määrä, vaan tuhansia kilometrejä. Näihin aitoihin kuolee vuosittain arviolta 100 000 riekkoa. Lappilaiset ketut ovat kuulemma oppineet varsin laiskoiksi. Ketut vain juoksentelevat tyytyväisinä aitojen viertä ja popsivat sieltä ne lihavimmat riekot suihinsa. Mutta mitä me yleensä sitten ajatellaan poromiehistä? Tai siis niistä ihmisistä, joilla on tätä porotaloutta. Minä ainakin olen pitänyt näitä ihmisiä juuri sellaisina kuin he itsensä joka käänteessä esittävätkin. Luontoa rakastavina ja huonosti toimeen tulevina ihmisinä, joilla vain nyt jostain syystä sattuu olemaan sellainen palava halu elää huonosti tuottavalla ja voimia vaativalla poronhoidolla. Mutta nyt minä olen kyllä vakavasti alkanut epäillä, että olen ollut totaalisen väärässä. Eräskin tarina, joka minulle kerrottiin, koski erästä poromiesukkoa, joka oli menettänyt kelkkansa valtiolle jo 2 kertaa ja nimenomaan suurpetojen salamurhaamisen takia. Mikä se sellainen huonotuloinen muka on, jolla on varaa ostaa uusi kelkka ja uudet aseet joka kerta, kun ne vanhat menevät valtiolle? Poromiesten raaka käyttäytyminen luontoa ja eläimiä kohtaan on lähteitteni mukaan jokapäiväistä. Kun kysyin, että eikö se nyt kuitenkin ole niin, että poromies pitää edes vähän siitä luonnosta huolta, sain useimmiten kuulla naurua. Että ei, poromies ei kyllä todellakaan tee sitä. Näin sanoi eräskin haastattelemani mies minulle. Vituttaa se, että koko ajan puhutaan jostakin luontaisesta poronhoidosta ja porotaloudesta ja paskanmarjat. Poromiesten tavoitteena on vain päästä kaikista mahdollisimman helpolla, ja sen he tekevät salatappamalla pedot ja rakentamalla lisää poroaitaa. Poro on Suomessa poromiehille kuin pyhä lehmä intialaisille. Miksi sitten näitä luonnossa elävien petojen julmia tappajia, miksi heitä ei oteta kiinni ja anneta tuntuvia rangaistuksia? No, jälkien löytäminen erämaassa, jota poronhoitoalue suurimmaksi osaksi on, se on kuin neulan etsimistä heinäsuovasta. Ja jos jäljet löytyvätkin, niin pitäisi myös löytää tapettu eläin, eikä vain siis sitä veristä kohtaa, jossa eläintä on rääkätty. Sitten pitäisi myös seurata jälkiä vaikkapa 10 satojakin kilometriä ja sitä kautta saada selville, minne moottorikelkalla ajaneet murhaajat ovat mahdollisesti menneet. Ja kuka sitä kelkkaa silloin sitten ajoikin. Ja pienikin lumituisku peittää jäljet nopeasti. Tuore uutinen kertoo, ettei ahman salamurhaaminen ole mikään pikkujuttu tai edes harvinainen tapaus. Etelä-Pohjanmaan poliisilaitos ja Lapin rajavartiosto ovat syksyn 2009 aikana tutkineet yhdessä tapausta, jossa viimeisen vuoden aikana Keski-Suomessa asuva henkilö on ostanut ja myynyt eteenpäin 20 ahman nahkaa. Nahoista arviolta puolet oli myyty vuosien 2008 ja 2009 aikana. Tätä nahkojen välittäjää epäillään esitutkinnassa laittoman saaliin kätkemisestä. Mutta nyt jo tiedetään, että esitutkinnassa ilmitulleiden seikkojen perusteella on äärimmäisen todennäköistä, että nuo ahmojen nahat olivat peräisin Pohjois-Suomessa laittomasti pyydetyistä ahmoista. Tämän jutun esitutkinta on juuri valmistunut, eli helmikuun 4. päivänä tänä vuonna. Nyt juttu on lähetetty syyteharkintaan Pohjanmaan syyttäjävirastoon Seinäjoelle. Ja nyt yhä edelleen. Ahma on ollut täysin rauhoitettu eläin jo 28 vuotta. Mikä ihme siinä asiassa on niin vaikeaa ymmärtää, mutta ennen kaikkea